uinti taistelu varustuksessa, ase puettuna, ensimmäiset havainnot? Alkuun kun lähdin, niin en huomannut hirveän suurta eroa, mutta sitten kun lähti uimaan rintauintia, ja nyt täytyy kyllä sanoa, että kävin myös selälleenkin, että nyt en tässä vaiheessa itsekään edes muista siinä, mutta sitten huomasi, kun ase lähti ehkä liikkumaan, selkeästi lähti painaa pohjaa kohti, niin oli paljon enempi vaikeuksia, että se ase toi selkeästi lisää painoa, ja silloin mä jouduin niin kuin itsekin niin kuin pysäyttää, että nyt voimat niin kuin selkeästi loppuu, ja oli pakko ottaa pelastuskutukka.